No niin, huomenta vaan. Ollaan tultu nyt varisjahtiin 24.9. Ja laitettiin tällä kertaa huuhkaja puuhun. Monesti kuulee sanottava, että syksyllä ei pöllöpelitä, ja katsotaanpa miten se nyt tänä aamuna pelittää. Kello on 20:06. Ollaan tämmöisen aika ison peltoaukkeen laijalla. Ja tuossa takana on sitten ihan hyvän kokoinen navetta. Ja mutta vähän heikot tiedustelut ollut. Ei ole tietoa paljonko tässä lintua käy. Tai ylipäänsä ei ollut tietoa, että millä pellolla ne käy ruokailemassa. Muuten olisi varmaan koitettu mennä kaaveilla siihen, mutta jäänyt tiedustelut niin heikoksi, että koitetaan nyt pöllöä sitten, että tässä kulkee yleensä semmoinen jonkunlainen lentoreitti tätä mehtäpuskan kautta, niin katsotaan, josko me saatais joku haittalintu vähemmäksi. Vähän näkyy olevan vinoissa tuo pöllö tuolla latvassa, mutta ei paha. Ei pitäisi kyllä vaikuttaa, että veikkaan, että ihan hyvin pelittää, jos tästä vaan nyt saadaan lintua lentämään. Mutta katsotaanpa miten se syksyllä huuhkaja toimii. Joo, tuolta pellolta kuuluu aikamoinen varista ja naakkojen ääni, että en tiedä mistä ne on sinne lentänyt nyt, mutta ainakaan tästä ne ei tullut läheltä. Tuolla mennä tuosta selän takkaa jostain. On vielä noissa haapoissakin lehet paikallaan, niin ei tuo pöllö näy oikein tuohon suuntaan. Se on vähän huono kyllä. Mutta tosiaan vähän heikolla tiedustelulla nyt ollut, että millä pellolla ne linnut kulkee, että siellä olisi varmaan ollut ihan hyväkin aamu, kun olisi kaavet ja flapperit viritellyt siihen. Mutta toivotaan, että sieltä linnut lähtee pellosta sitten vaikka pikkuporukassa lentelemään tätä pellon laitaa, niin kyllä sitten tulee tähän pöllölle. Ja näkyyhän oikeastaan kaikki, mitä tästä on tullut matalalla tästä läheltä, niin on ne kyllä pöllölle sitten ottanut. Että
ei ole tosin kovin montaa niitä tullut, että se 1 varis ja 3 harakkaa nyt tässä alina. Kummasti niitä naakkoja ei nyt näy ollenkaan, vaikka niitä tavallisesti kyllä hörrää tässä ihan näissä puissa, mutta nyt ei oo. Mutta katsotaan, kello oli pian 8. Semmonen tunti tässä on nyt ollut lentoa vasta, että kerkeepä noita vielä lentäkin. Siinä on koju. Tämmösen pienen varaston kuppeessa. Joo, siinä tuli varis aika vauhilla. Vauhilla pöllölle. En kerennyt kameraa laittaa päälle, mutta syöksy ihan tuohon hyvästi. Tulihan se. Vähän jäi pahasti pyöriä tuohon lehtien taa, mutta tuli se alas. Onneksi. Siinä tuli naakkatukka. Nyt ne tuli. Ei helvetti, mikä pummi. No huhhuh. Joo, taas en kerennyt kameraa päälle laittaa. Tuli 4 varista tuohon suoraan pöllön yli. Ja sain siitä varistuplat. Tuplat alas sotkamisen kerkes, mutta pääkamera ei. Mutta katsotaanpa sotkamilta se pudotus. Nyt on 10 lintua, 2 naakkaa, 3 harakkaa ja 5 varista. Ja yhtä varista pummasin kyllä ihan 1000 taalan paikalta ohi. Että
niitä ei passaisi tulla, niitä ohilaukkauksia kyllä jos haluaa lukua saada. Mutta kyllä niitä tahtoo aina vaan tulla. Jatketaan. Joo, 10 lintua tosiaan nyt tullut alas ja no 11 pitäisi olla, ehkä 12. Mutta semmonen 20 olisi jo taas tältä paikalta tosi hyvä. 15kin riittäisi. Että kello taisi olla jo 20:09, että hyvin tässä on vielä niin sanotusti aamulentoa aikaa. Joo. Katsotaan. Joo, 13 linnun verran toimi pöllö tänä aamuna, että 5 varista ja 4 harakkaa ja 4 naakkaa. Että sanoisin, että kyllä se pöllö pelittää. Pikkusen on ränsistynyt, mutta kyllä se kumma hyvin toimii näin syksylläkin.